Nyt. No niin. Elikkä leikataan perusrunko katkaistaan ja vedetään tommonen mahdollisimman tasainen ja pitkä viilto ja mahdollisimman suora, eli se on niinku ihan suora viilto noin. Ja sitten jalo-oksaa pyritään tekemään samanlainen viilto. Ja sitten liitetään ne niin, että vähintään toisen puolen kuoriosat on vastakkain. Elikkä noin. Ja sitten otetaan varrennusteippiä. Tää on ihan sitä varten tehty teippi. Mikä ei itse asiassa ole teippi, vaan tää on tämmöstä venyväistä aurinkovaloissa hajoavaa muovia. Lähdetään kiertämään ja venytetään samalla, kiristetään niin ja varmistetaan, että ne kuoriosat pysyy vastakkain. Kiristetään samalla ja venytetään. Noin ja sitten vielä vähän ylöspäin takaisin täältä, näin. Ja sitten tehdään semmoinen homma, että otetaan mehiläisvaha, lämmitetty mehiläisvaha täältä pikkasen ja sivelen tämä varrennuskohdan päälle mehiläisvaha sitä varten, että se haiduttaa vähemmän ja tiivistää tämä, eikä sinne pääse kosteus eikä vesi tänne haavapintaan. Noin. Ja sitten katkaistaan tämä jalo-oksa niin, että siihen jää 1 tai 2 silmua. Ja nyt kun tässä on näin hyvä silmu, niin jätetään vain 1. Ja se on tämmöinen. Ja tästä silmu lähtee puhkeamaan sitten ja se on syksyllä noin metrin mittainen ja ensi keväänä sitten istutetaan se maahan. Nyt on tärkeää, että kun se lähtee tämä silmu kasvamaan, niin se useasti siinä käy niin, että se suuntautuu se kasvu tänne sivulle, niin sen takia pitää pistää tukikeppi, joku pamputikku tai joku muu keppi ihan tähän tyveen kiinni ja semmoinen pitkä keppi, että sitä voi sitoa sitä mukaan kun se kasvaa, niin joko pikasidontanauhalla tai jollain muun systeemi sitoa se siihen keppiin kiinni, niin sitten tulee suora. Tuohon kärkeen hiukan vielä vahaa, niin se on valmis sitten. Noin. Ja nyt säilytetään tätä, istutetaan joko ruukkuun tai kasvihuoneen turvepenkkiin ja säilytetään noin 5 viikkoa ensin +5 asteessa, jotta se kasvaa kiinni. Muuten jos se viedään heti lämpimään kasvihuoneeseen, niin tämä silmu puhkeaa eikä se kerki kasvamaan kiinni ja sitten se ei lähde toimimaan. Mutta jos se ensin on noin 4-5 viikkoa +5 asteessa, niin se kasvaa kiinni ja sen jälkeen nostetaan lämpötila pikkuhiljaa, niin sitten puhkaistaan silmu ja sitten lähtee. Nyt kun se lähtee kasvamaan, niin se puhkaisee myöskin jälkisilmuja tänne perusrunkoon tänne näin, niin ne pitää poistaa. Ja sit, kun ne on semmoisia puolen sentin mittaisia, niin peukalon kynnen kanssa rapsutetaan ne silmut vaan irti. Semmonen.